Työministeri Lauri Ihalainen vieraili tiistaina 3. tammikuuta Savonlinnassa. Hän tapasi kaupungin, kuntayhtymien ja työvoimahallinnon edustajia ja tutustui elektroniikan 3K-tehtaaseen. Tervetuloa Savonlinnaan, ministeri Ihalainen. Kiitoksia kovasti. Tässä haluaisin tässä haastattelussa kysyä vähän presidentinvaaliasioista. Olette siis nyt tämän kansalaisvaltuuskunnan Pro Paavo-puheenjohtaja. Kyllä. Onko yllättänyt se, että Paavo Lipposen kannatus on pysynyt Gallupissa aika alhaalla? No haasteellinenhän se on, mutta kyllä mä jaksan uskoa, kun nyt tämä vaalitaistelu tulee olemaan aika lyhyt ja uskon myöskin asiallinen, niin ihmiset aika paljon vielä miettii, että mitä kantoja ne ottaa ja kantaa se ilmoittamattomien määrä on aika suuri. Että kyllä mä uskon, että Paavo Lipposen kannatus nousee tavalla, että hänellä on erittäin hyvät mahdollisuudet päästä toiselle kierrokselle ja toivoisin, että näin kävisi, koska onhan nyt heittämättä ja varmaan sen tunnustaa kaikki niin kuin kokemukseltaan erittäin vankka ihminen sekä tässä kotimaan yhteiskunnasta asioiden hoitajana, mutta myöskin kansainvälisesti arvostettuna toimijana ja ollut näissä kaikissa viime aikojen Suomen isoissa integraatioratkaisuissa kuitenkin vahvasti mukana ja tässä mielessä mä uskon, että tämmöiselle niin kuin kokemukselle ja näkemyksellisyydelle annetaan arvoa. Ja niin kuin mä sanoin, niin Lipponhan ei ole mikään tämmöinen tuuliviiripolitiikko, että sillä on vakaat mielipiteet ja arvomaailma sellainen, että se haluaa kuitenkin näitä oikeudenmukaisuuden työllisyyden asioita korostaa. Ja on hyvin määrätietoinen ollut tässä, että Suomi pienenä yhteiskuntana tässä maailman taloudessa ja yhteisössä, niin sen täytyy harjoittaa hyvää yhteistyötä ja pyrkiä niihin pöytiin, missä voidaan vaikuttaa. Ja mulla nyt tietysti on erityisiä kokemuksia hänen kanssaan tehdystä yhteistyöstä pitkältä aikaa ja ehkä eniten on jäänyt mieleen sen 90-luvun alkuvuosien hirvittävän talouskriisin ja massatyöttömyyden jälkeen, kun Suomea lähdettiin nostamaan jaloilleen kontaltaan ja hänen johtamansa hallituksen ja toisaalta sitten työmarkkinajärjestöjen niin kuin hyvän yhteistyön avulla, ja siinä sitten kuitenkin onnistuttiin. Että tässä mielessä mä koen, että hän on tämmöinen vakaa ja harkitsevainen ja kansakuntaa kuitenkin niin kuin yhdistävä ja yhteistyökykyinen henkilö, ja tässä mielessä täyttää hyvin nämä presidentille kuuluvat perustehtävät ja haasteet. Teistä tulee puheenjohtajana kuitenkin mieleen heti AY-liike. Onko mielestänne AY-liikkeen tuki Lipposen kampanjalle välttämätön? No mä en tietysti nyt enää ole ammattiliikkeen palveluksessa, enkä halua heidän puolestaan nyt mitään kantoja ottaa. Mä tulin tähän niin kuin henkilönä pitkäaikaisena Lipposen kanssa työtä tehneenä ja hänet hyvin tuntevana ja tavallaan niin kuin ehkä omalla esimerkillä vaan halusin osoittaa, että hänestä Suomi saisi hyvän presidentin, mutta olen pannut merkille, että ammattiliikkeen piiristä Lipponen saa paljon kannatusta ja tukea ja sekin tuntuu aika luonnikkaalle, mutta se mun tehtävä ei ole nyt tässä nykyisessä tehtävässä niin lähteä arvioimaan sitä ammattiliikkeen roolia tämän enempää. Se on heidän itsensä asia ja varmaan sieltäkin tukea sitten niin kuin löytyy ja mutta on sitten myös kyllä henkilövaalit, että mulla on jotenkin se kuva, että ihmiset on fiksuja, ne osaa itse päättää, ketä ne äänestää, että semmoinen niin kuin tarpeeton niin kuin osoittelu, ketä pitäisi äänestää, niin ehkä se ei nyt ihan nykyaikaan sovi, että sillä tavalla tämä aika on varmaan muuttunut, että kyllä ihmiset osaa sitten harkita, kun se paikka tulee. Lipponen sanoi itse eilen, että kampanja on tähän mennessä, siihen on liittynyt paljon hömppää ja että Timo Soini on määrännyt median esityt listan kampanjan aikana. Oletteko samaa mieltä? No varmaan tämmöiseen vaalitaisteluun liittyy semmoista niin sanotusti hömppää ja kevyempää osaa ja voin kuvitella Lippos, joka on tämmöinen vakaa ja asioiden kautta toimija ja näkistetään Suomen niin kuin isoa linjaa, että siitä puhuttaisiin. Niin häntä varmaan tämä vähän harmittaa, että sen hän selvästi nyt halusi sanoa
ulos, että päästäisikö puhumaan presidentin isoista tehtävistä ja ulko- ja turvallisuuspolitiikan isosta linjasta, että se viestikään hänellä tässä suhteessa oli. Ja hän on selvästi enemmän tämmöinen asiapoliitikko kuin sitten tämmöisen kevyemmän niin kuin vaalikeskustelujen kävijä. Näin mä sen tulkitsen ja hän viihtyy semmoisissa pöydissä paremmin. Kiitos ministeri Ihalainen. Kiitoksia.